Yksi tärkeä asia sivuaskeleiden harjoittelussa on myös se, että ohjaaja osaa nyt ottaa sit oikeasti niitä sivuaskelia suoraan sivulle. Ja mä itse seison nyt tässä näiden hallin mattojen tämmönen sauma. Ja tää sattuu tuntumaan tähän mun päkiän alle, justiinsa tää sauman kohta pienenä painavana. Ja esimerkiksi tämmöstä hyväksi käyttäen kannattaa harjoitella, että miten se siinä omassa kropassa sitten lähtee tuntumaan. Se suora sivuaskel. Ja tietysti molempiin suuntiin. Mä lähden nyt tekemään tästä ihan sillai, jos mä ajattelen perinteisesti suorin polvin ja nyt itsestäni katsoen oikealle. Ja tästä vaan suoraan sivulle. Toistaiseksi kaikki hyvin. Päkiät on edelleen tuossa mattomontussa, eli olen astunut suoraan sivulle. Ja edelleenkin tuntuu siltä, että sama ura seuraan. Ja edelleen. Nyt tuli semmoinen, huomaan, että pikkusen eteenpäin tullut askel, jolloin tuo saumamonttu on tuossa mun niin kuin holvikaaren alla. Tämähän ei ole vielä virhe kisatilanteessa, mutta tämä kertoo mulle informaatiota siitä, että mielelläni lähtisin menemään tuonne eteenpäin. Ja yhtä lailla, jos mä korjaan saman verran taaksepäin, tai että lähden liikkumaan niin kuin voimakkaasti myös taaksepäin, niin täytyy muistaa, että se on myös virhe. Kokeilen nyt semmoista, että painan polvet koukkuun. Ja tää on mulle paljon luontaisempaa. Eli mä pysyn suorassa, kun mulla on polvet koukkuun. Teen sellaisen pienen linjauksen. Nyt ei edelleenkin ole suorassa, mutta tuli vaan semmoinen kova kohta, ettei tuntu päkiöiden alla. Nyt siirryn pikkusen taaemmaksi. On tuossa varpaiden alla tuo sauma. Nyt pikkusen siirryn eteenpäin taas. Mutta tämä on semmoinen, mitä kannattaa kyllä harjoitella. Ja mä suosittelen harjoittelun jotain, mikä tuntuu jalan alla, jolloin ei tarvitse katsoa, mihin olet menossa, vaan sä oikeasti löydät sen motoriikan. Tietysti aina auttaa vielä lisää, jos sulla on esimerkiksi sivupeili tietyllä tapaa tai suoraan edestä, että sä voit katsoa ikään kuin ulkopuolelta peilin kautta, miltä se näyttää se sun tekeminen. Ja nyt kun mä saan ottaa vauhtia tähän, niin nämä menee täysin suoraan. Mutta vaatii harjoittelua ja vaatii sitä oman tekniikan löytämistä. Yksi ehkä selkein virhe sitten näihin sivuaskeliin on se, että ohjaaja astuu varvas eellä, koska tämä yleensä sit vie askelta eteenpäin. Eli lähtee varvas eellä, niin täällä tapahtuu sit sitä etenemään. Eli yksi tekniikka, mitä voisi kokeilla myöskin, eli kun mä tein äsken polvet koukussa, niin sitten semmoinen, että astu kantapää eellä. Koska kantapää eellä, kun sä astut sivulle, niin et voi liikuttaa jalkaa paljon niin kuin eteenpäin. Koska se venytät tuolta takareittä. Tosiaan se kantapää edellä.
niin on yksi tämmöinen tekniikka. Mutta vaatii paljon harjoittelua sen takia, että tämä pitää saada sinne lihasmuistiin, jotta ei tarvitse miettiä mitä on tekemässä, kun otetaan vähän vielä se koiranuora.